Artopine Oyn Skando-ovet valmistetaan kotimaisesta männystä sekä ulko- että sisäkäyttöön. Vankalla pohjalaisella puusepän taidolla valmistettuna sekä oikein asennettuna ja huollettuna varmistat talosi näyttävyyttä ja toimivuutta vuosikymmeniksi eteenpäin. Ovia varastoitaessa ulkona on varmistettava ovien tukeva alusta. Ovet tulee suojata kevytpeitteellä ja varmistaa ovien riittävä tuulettuminen noin 15 cm irti maasta. Varastointiohjeet löytyvät pakkauksen kyljeltä. Asennusohjeet sijaitsevat pakkauksen sisällä. Ovet ovat tuettu toisiinsa kynnyksen sisäpintaan kiinnitetyillä laudoilla. Irrota tukilaudat maalipintoja varoen. Nosta ovi pois saranoilta ja aseta kynnyksen alle tukipalkit sekä eristevilla. Varmista kynnyksen vaakasuoruus vesivaalla. Kiinnitä kiilat saranapuolelle ja varmista pitkällä vesivaalla, että karmi tulee asettumaan kiiloja vasten suoraan. Nosta karmi paikoilleen ja kiilaa karmi asennuskiiloilla tasaisesti molemmilta puolilta. Näin estetään karmin vääntyminen kieroon. Kiilauksen jälkeen voit vielä varmistaa, että karmi on suora. Kiinnitä karmi molemmilta puolelta 4 kohdasta karmiruuveilla. Nosta ovilevy paikoilleen ja varmistu, että ovi avautuu ja sulkeutuu tasaisesti ja kevyesti. Ota karmista vielä ristimitta. Ristimitan oikeellisuus on erityisen tärkeä oven toiminnan kannalta. Sahaa kiilat pois niin, että et vahingoita karmin tai ovilevyn maalipintoja. Eristä oviaukon ja karmin välinen tila eristysvillalla. Varmista, että karmin ja ovilevyn välinen käyntiväli on tasainen ja riittävän suuri, 3-4 mm. Jos käyntiväli on epätasainen, liian väliä tai tiivis, voidaan ovilevyä hienosäätää tappisaranoiden säätöruuveilla. Ovessa olevasta saranasta voidaan säätää käyntiväliä sivuttaissuunnassa. Karmissa olevan saranan ylemmästä ruuvista säädetään käyntiväliin korkeussuunta ja alemmasta ruuvista syvyyssuunta. Kun saranoiden säädöt on asetettu oikein, voidaan sarana murtosuojata. Keskimmäisessä saranassa on murtosuojatappi, joka lukitaan myötäpäivään kiertämällä. Lopuksi saranoiden suojatapit asetetaan paikoilleen. Listoita oviaukon ja karmin väli haluamallasi tavalla. Varmista kuitenkin, että saranoiden listan väliin jää riittävä käyntiväli. Noin vuoden kuluessa oven ensiasennuksesta oven käynti ja käyntiväli tarkistetaan ja tehdään mahdolliset korjaustoimenpiteet saranoiden säätöruuveilla. Ovi voidaan puhdistaa kostealla liinalla ja vedellä, jonka jälkeen pestypinta kuivataan. Hankausaineita ja voimakkaita liuottamia sisältäviä puhdistusaineita ei pidä käyttää.